tämän vielä, mutta eipä mitään, mennään Eila Pienimäen aikana viitoksemalla linjalla. Mehän olemme alunperin akateeminen Junk-yhtyä. I can tell! Vetää hitosti rokkiin. Ihan oikeesti sukkahousut alapäästä asti. Siis ne mitä pidän pankissa käydessä päässä. Röstönaamio. Noni!
Se on hyvä, tämä on erittäin hyvä tapa dokata. Anteeksi, nauttia musiikista tällä kesäillassa, kun istullaan, niin jalat ei väsy kärsii läpyttään. Seuraavaksi tulemme yhtyneemme esityksen akateemiseen osaan, jossa kitaristimme Teemu